katsojat, tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa mulla on halpa vs kallis. Ja joo, ei muuta kuin pipo päähän. Ja ensimmäistä tuotetta tänne näin tarjoilijaa. Okei, ensimmäinen. Mä oon ihan hyvä, ihan hyvä. Mä laitan toista vielä. Miltäkään tämä maistuu? No. Kyllä mä ehkä sanon, että tää on parempaa. Joo. Mut jos tää video saa 20 tykkäystä, mä teen osa 2. No niin, meillä on nyt toiset tuotteet tässä näin. Ja joo. Ensin maistaa vaikka tätä. Missäs lusikka on? Niin. No niin. Oho, nyt. Missä sä viestit tosta? Tuu siis arvella. Okei, tää on ihan hyvää. Noista vielä toisen kerran. Noniin. Sitten toinen. Meni nappia. Voi ei! No sanotaan nyt, että tämä on parempi. Nähdään niin. No. Tässä taitaa olla vikat tuotteet. Ai on, joo. Budjetti on vähän tiukka. No niin. Etkö? Okei. Tässä on ketä kuplii enemmän tää toinen. Niin kuin kaikki näette siinä. Kuplii, kun taas tää toinen. Ihan ei kupli yhtään. Mutta ei muuta kuin maistaisin tätä. Joo. Sitten tätä. Noniin. Meidän se tuu pitää. Kyllä mä nyt tunnistan, että... Oottakaa. Kyllä mä tunnistan, että tämä kupliva juoma on kallis. Tämä on halpa. Sitten pitää arvostella, että kumpi on parempaa. Vahingossa tosiaan meni väärällä tavalla tässä kierroksella. Parempaa on kyllä. Rehellisesti tää on parempaa. Ainakin mun mielestä halpa. Mä tuun testaamaan sitä. Joo, tää on parempaa kuin tämä. Minä testaan. Katso. Oliks tää Coca-Cola? Oli. Se oli Coca-Cola. Tämä oli tällaista. Oota. Pitää kääntää. Joo, kaikki tosiaan oli tässä zeroa. Okei, nyt on saatu loppu tälle halpa vs kallis kilpailulle. Ja kumpi voitti, jos ette siis laskenut? Voittaja on halpa. Ainakin mun kisan perusteella. Mä ainakin tykkäsin enemmän tämän videon perusteella noista halvoista tuotteista. Eli se on siis 2 pistettä halvalle ja 1 kalliille. Ja jos mä saan tälle videolle 20 tai vähintään 10 tykkäystä, mun pikkuveli, joka on tuossa tarjoilijana, tekee tämän saman tällaisen testin. Joten muistakaa tykätä. Ja joo. Kiitti nyt tämän videon. Tilatkaa kanava. Tykätkää videosta. Se on moi moi. No niin. Moi moi.